Olipa kerran pieni kylä, jonka reunamilla asui metsän viisas kettu nimeltään Kipinä. Kipinä oli tunnettu viisaudestaan ja ystävällisyydestään, ja kaikki kyläläiset luottivat häneen. Eräänä aurinkoisena päivänä kylään muutti pieni tyttö nimeltä Aada. Aada oli utelias ja rakasti seikkailuja, mutta hänellä ei ollut vielä ystäviä uudessa kylässään. Hän kuuli kyläläisten puhuvan Kipinästä ja päätti lähteä metsään etsimään viisasta kettua. Kun Aada saapui metsän reunalle, hän huomasi sen olevan täynnä elämää. Linnut lauloivat, jänikset loikkivat ja perhoset tanssivat ilmassa. Aada asteli varovasti eteenpäin, kunnes kuuli pehmeän äänen kutsuvan häntä. Hei siellä, pieni tyttö. Mitä sinä etsit, kysyi Kipinä ystävällisesti. Aada kääntyi ja näki kauniin, oranssin turkin ja älykkäät, lempeät silmät. Oletko sinä Kipinä? Aada kysyi. Olen juuri se, vastasi Kipinä hymyillen. Miten voin auttaa sinua? Aada kertoi Kipinälle, kuinka hän oli uusi kylässä eikä ollut vielä löytänyt ystäviä. Kipinä kuunteli tarkasti ja sitten nyökkäsi. Minulla on idea. Tule mukanani. Kipinä johdatti Aadan syvemmälle metsään, jossa he saapuivat kauniille metsäaukealle. Siellä asui monia eläimiä, joista jokainen oli erilainen mutta ystävällinen. Kipinä esitteli Aadan kaikille, tässä on Aada, hän on uusi kylässä ja kaipaa ystäviä. Eläimet ottivat Aadan vastaan iloisesti. Pian Aada huomasi leikkivänsä jänisten kanssa, kuuntelevansa lintujen laulua ja auttavansa oravia keräämään pähkinöitä. Hän tunsi itsensä tervetulleeksi ja onnelliseksi. Kipinä katsoi tyytyväisenä, kun Aada ja eläimet nauroivat ja leikkivät yhdessä. Hän tiesi, että Aada oli löytänyt uusia ystäviä ja paikan, jossa hän tunsi kuuluvansa. Aadan ja Kipinän ystävyys kasvoi päivien kuluessa. Aada oppi paljon metsästä ja sen asukkaista Kipinän viisauden ansiosta. Hänestä tuli myös tärkeä osa kyläyhteisöä, joka arvosti hänen ystävällisyyttään ja rohkeuttaan. Ja niin Aada, Kipinä ja kaikki metsän eläimet elivät onnellisina yhdessä. He oppivat, että ystävyys ja ystävällisyys voivat ylittää kaikki esteet ja että uusiin paikkoihin sopeutuminen voi tuoda mukanaan uskomattomia seikkailuja ja uusia ystäviä. Loppu.